Morjesta, morjesta. Morjesta, morjesta. Kuinka kuuluu, kuinka soi? Hyvin kuuluu. Jaha, sullakin on turvallisuusvartija. Joo, me täällä vessassa vartioidaan. Täällä on... voi tapahtua vaikka mitä. Kyllä, etenkin sun kanssa. Oh, sä pääset tänne pääsee sisään. Näe, että tää mappi alkaa vessasta, kun siis täällä on täällä on semmonen niinku, missä voi mennä kaikki chapterit niinku. Eli tää on tavallaan semmonen niinku hubi, mistä voi valita sen chapterin, et mihin mennään. Noniin. Ajatteko te? Mä olin naisten vessassa, niin Ahaa. Joo, mä heräsikään, mä en tiedä miten mä päädyin. Joo. Tää näytät ihan itseltä. A miksi mun pitää olla Gordon Freeman? No koska juoni toimii silloin. Ei siis kyllä mäkin voin olla... Mä voin olla kans Gordon Freeman. Tai sitten serverin ylläpitäjä voi olla. No mä voin olla. Mä voin periaatteessa olla, kun mä en oo ikinä pelannut tätä peliä läpi. No niin, sä oot Gordon Freeman. Olla Gordon. Joo. Niin, sitä mä ajattelinkin, että saat kunnian olla tuota päähenkilö. Noni. Kyllä. Tervetuloa. Siinä se on. No niin. Aloitetaanko? Joo. Seuratkaa vaan mua. Eli tässä on chapter 1. Jos tää servu heittää teet pihalle, niin siitä vaan salasanalla sitten niin siihen mappiin pääsee sitten takaisin, niin jonkun pitäisi olla nyt toisella puolella tätä siinä painamassa, eli painetaan yhtä aikaa tuota nappia, niin se avaa sen portaalin. NYT nyt. Mä laitoin jees. Vai pitikö sinä pistää jees? Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System. This automated train is provided for the security and convenience. Joo, tää on ihan mahdoton kyllä tää. Facility personnel. Se paranee. Paranee. Älkää hyppäkkö pois junasta. On yksi sama, niin alkuperäisesti täristellään vitusta. Ei, se on Tammonin pelistä todennäköisesti johtuva. Please stand back from the automated door and wait for the security officer to verify your identity. Hassuja asioita tapahtuu, kun yksin peli pitää tarkoitettu monin pelattavaksi tehdään thank you yep. And have a very safe and productive day. Ruotsalaisten. Varmaan ruotsalaisten tekemä jo. Morning, Mr. Freeman. Looks like you're running late. Sä oot myöhässä. Sorry, man. Got caught up with the wife. Mikä toi klassikko on? Mä painan vahingossa jees jotain classic moneen. Mä en tarttunut mitään tehdä. Mä en tiedä mikä toi on toi classic mode, mutta mennään sillä. Ei mennä sillä sitten. The change will be applied on the next map change. Okei. Okay. Level change tulee tässä, joo. Kerroitko jo Nikolalle siitä, että ei saa kuolla? Niin, sovittiinko me, ettei kuolla sitten? Mä itse opetin Nikolalle joku, mitä tässä reunataan pystyy revaivaamaan itsensä. Eli käytännössä cheataamaan, mutta joo, se onnistuu. We had a system crash about 20 minutes ago and I'm still trying to find my files. Just one of those days, I guess. They were having some problems down in the test chamber too, but I think that's all straightened out. They told me to make sure you headed down there as soon as you got into your hazard suit. Okei, mitä mä näytän? Sä näytät hyvältä. Näyttäkää joku. Joo, Ootas, mä voin ottaa valokuvan tosta. Ei kun näytä vaan vaiha itses Gordoniks nopeesti. Aa.
tämmönen. No voi vittu. Onks mulla mitään muuta pukua? Kyllä se vaihtuu itseasiassa tota pelin aikana kyllä. Joo, panssaripuku. Okei, okay, selvä. Mene hakemaan panssaripukus. Research development personal facility. Kolpeen näkyy. This should... One. Right. Keep it up, guys. Keep it, keep up the good work. All have to wear these ridiculous ties. Täällä tässä semmonen hazard suitti. Joo, mistä sen näkee noin mun objektiivit? Tää on 90-luvulla tehty peli, et sä näe niitä. Joo, mulla niitä ei kai näe. Tää on haukuhuoneessa. Sitä eteenpäin. Mitä sä teit? Mä käräytin sen jonkun aterian täällä mikrossa. Sä käräytit mun aterian. Joku sun kanssa pelaa, niin nyt, no niin. Mä pistin sen mikron sinne ateriin. Aterian mikro. Oho. Ai sä pistit sen? Joo. Miksi ne voi laittaa mitään aterioita? En mä tiedä, pystyykö se sen kummemmin. Joo. Joo, se oli... Täällä on teidän panssaripuvut, joskin mä pistin rotan ton Nikolan puvun sisään. Ihan koostuksen. Sulla on hieno. Welcome to the HEV Mark IV. Joo, mä joudun. Siitä, siitä avonaisesti. Joo, ei sun modeli ei muuttunut, joten sä voit muuttaa sen manuaalisti. Mä oon valmiita aloittaa maailmanloppu. Activated communications interface systems online. Have the weapon selection system activated. Munition level monitoring. Mitä sä siellä kaavissa teet? Mitä sä teet? Mä oon ajumissa tässä. Mä menin ottaa tää joku jutun tästä maasta. Pana ällää. Ällää ja liiku eteenpäin. Joo, tää alkaa hyvin. Let's go to get fucked up. Fuck the world. Oliks se tänne, joo. Joo. I hope those containment parameters are still nominal. Hei, tulee katsomaan. Go right on through, Sheriff. Looks like you're in the barrel today. Retina tunnista. Ah, Gordon, here you are. We just sent the sample down to the test chamber. We've boosted the anti-mass spectrometer to 105%. Bit of a gamble, but we need the extra resolution. It's good to see you. The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample. I gather they went to some lengths to get it. They're waiting for you, Gordon, in the test chamber. Weren't you supposed to be in the test chamber half an hour ago? Test chamber. Shut the fuck up. Täällä on ajoin jo paikat. En ollut minä. Kortan minä jää tissistä. Olikohan innokkaat? Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional. We've assured the administrator that nothing will go wrong. Yes, you're right. Highly trained Gordon, professional. We have complete confidence in you. Well,
Go ahead. Ei kannata kaasuryhmään pistää tota noin niinku vuotta. Juu. Mä nyt tässä. Niin tota mä oon tässä oven vartijan. Sä oot vaikka se työturvallisuusvalvoja. Joo, mä oon työturvallisuusvaltuutettu. Sä muuten kuolet, jos sä oot siinä, niin arrives. Siinä on myös portaat. Gordon, are you not hearing me? Climb up and start the rotors, please. Take cover! Medic! Miten tätä suisaili? Major pressure detected. Fall damage early. Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1. I'm seeing predictable phase arrays. Stage 2 emitters activating now. Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level, nor how long the reading will take. Please, work as quickly as you can. Overhead capacitors to 1.05%. No. Joo, mitä me sovittiin? Gordon ja Alex loputtomia. Probably not a problem. Probably, but I'm showing a small discrepancy in... Mun käsin ei pitänyt puolta. No, it's well within acceptable bounds again. Niin. Toivotaan, että tää... Työturvallisuus vastaava antaa luvan nyt. Oh, skripti toimii. Ei toimi. Toimii. Gordon, get away from the... Shutting down. No. Attempting shutdown. En ollut mitään. It's not shutting down. Toi. Luulisin kai. Mä en lukenut sitä työsopparia ihan loppuun. Löydettiin sun mutsi. Aha, saadaan toilee kiviä. Joo. Meidän joku tieteellinen koe, niin taiteellinen. Joo, tää ei oikein mennyt hyvin. Mitä sanoo työturvallisuus vastaava? Rikottiinko me työturvallisuussääntöjä? No kyllä tää meni ohjekirjan mukaan, mutta tota, tässä nyt ylemmällä tasolla jotain puutteita. Että täytyy nyt varmaan lähteä tästä ensimmäisenä hätäviestiä sinne, että... Mut me ei mukattu. Me tehtiin täysin sääntöjen mukaan ja ohjeiden. Me tehtiin täysin sääntöjen mukaan, mutta katsotaan nyt, miten tässä ylemmän tahon puolelta ollaan toimittu. Mun DNA, mikä jäi tuohon, tietenkin tuohon testipalueelle. Oi ei. Miten, toi on kuollut, kun me ollaan elossa, vaikka me oltiin siinä testialueella. Se on, joo, Gordonilla on... Hyvä tuuri käynyt tässä tilanteessa. Melkein. Täällä on elvytys menossa.
No niin, jes. Be careful, Gordon. Kyykkö se vaan. Hiila. Ei, hiilakkaan joku mua. Jes, kiitos. Jaa, siinä on tommonen... ...kyttynen. Aseita. Täällä on lasereita. Varokaa. Täällä on muuten sorkkarauta. Aha. Joo, mä meni hissillinen, meni hissillinen tiedemiehiä. In case of fire, do not use elevators. Tosiaan, pikapuolissa vähän uusi haaste meikolle. Onks hän spektaamassa? Oliko täällä seinien sisällä? Tässä pitäis kai kohta tulla level change veikkaa. Täällä on lisää zombeja. Tossa on headcrabia. Minä mätkin sen. Yes, yes. Torkkarata jengi tulee jopa haimpitellä. Puhuaneen sen epäällä. Mitä? No niin! Mä en tiedä, että nää voi hajottaa. Jaha. Tää uhka, ei. Kun meikäläisen kanssa pelaa. Siitä, nyt sä pääsit sinne, kun sä haluat alussa mennä. Mikä? Se jäi ton kaatuvan kaapin alle. Ai. Mä katselen, että sitten riehutti siihen. Ei kannata ryhtyä suoraan eteen. Ei tosaa pistoa. Kumminkin mä en saa tuota pistoa. Mä en tiedä, tuleeko se tavallaan niinku automaattisena level change tavallaan niinku... Hetkinen, mitä... Noni, taso vaihtuu. Kaikilla on pistooli. Yes. Mä käytän kyllä torkkarautaa. Joo, kannattaa säästellä luoteja. Niillä sorkkara hyvin näitä hyppiviä alieneita, mutta se pistolilla kannattaa ne vähän isommat. Nyt se taitaa avautua. On niin avautu. Ja nyt ei voi näin kuolla. Nyt voi kuolla. Tää voi viisi. Mä voin liikkata seinässä irti. Mä oon seinässä kiinni. Missä päin? Painaa L. Painaa L, niin pääset siitä. Noni, nyt sä oot irti. Sitten mä oon eteen. Jaha, joku syö snackia täällä. Onks sieltä? Ei enää.
ykkö. G-man on täällä. Katos, katos. Hyvä joku kävelee. Ihan muina miehillä. Ihan tyynen rauhallisesti. Tulee headcrabbeja. Täällä on first aid. Kaappi. Täällä on aika paljon porukkaa. Ai vitsi, toi on muuten aika tosan paljon tota. Hiilikaappi on täällä. Lippaallinen logissa. Tällä roskiksessa on yks tiedemies. Joo. Pärkyttää alhaalta. Joo. Joo, tällä vielä. Sieltä tulee yks. Eikö niin joo, niin voikin joo. Tulee se ammoakin pystyy, ettei oikin siinä semmonen ukomandi. Okei, valmistautukaa taisteluun. Joo, pystyy ammuksiakin. Takaa tulee. Kyllä pitää itse tehdä bad point, tää heiru. Helppiä samaa. Aika hyvin Henri pääsit tonne. Takaa tulee headcrabeja. Missä sä kuolit sä sinne? Mä kuolin joo. Auts. Aa. Ja varmaan... Eiku niin, Rami ei varmaan sovi respawnaa, kun nyt on tää survival mode. Survival mode joo. Oli lähellä. Joo, mun täytyy itseasiassa ihan kohta lopetellakin. Mutta voi vitsi. Mä painoin hyppinappia, mitä vittu. Okei, katsotaas. En tästä kyllä huomista. Katso ylös. Ei. Jatketaanko me myöhemmin tätä? Joo, mikä ettei tää on? Joo. Sekopäästä. Tää on ihan kivalta ja mitä tossa Hemmin kanssa testoitiin ampumista ja muuten.
Joo. On kiva, että tässä on kaikki ohjeita, ja tässä voi niinku vähän eksploratakin tätä paikkaa ja löytää uusia asioita ja reittejä varmasti tässä on useita ja näin poispäin. Joo. Kyllä. Aika putki juoksuu tää on, mutta tää CS 1.6 tehtiin tän päällä. Joo, tää on niinku ihan klassikko tavaraa. Kyllä vähän semmosia Counter Strike viboja tässäkin just. Tää kompatti. Mutta joo, seuraavan kerran. Niin. Mitä? Seuraavan kerran. Juu, seuraavan kerran.